Mä haluaisin tehdä semmoista työtä, joka on jotenkin tarpeeksi suurta. Ja koska työ on aina vaikeaa ja yritykset on aina vaikeita, niin tehdä jotain sellaista, mikä oikeasti muuttaa asioita. Mun työ ei ehkä ole niin kauheasti Suomeen sidottu. Että tavallaan itse valitsee oman viiteryhmänsä, kenen kanssa haluaa tehdä töitä ja minkälaisten ihmisten kanssa haluaa tehdä töitä.